No, kertokaa lyhyesti EM peleistä ja varsinkin finaalista. Pelit meni kaikki tosi hyvin ja finaali varsinkin oli tosi hyvä. Meillä tuli toisen erän jälkeen flow päälle ja kaikki alkoi kulkea ja yleisö kannusti meitä ja oli kauhean hyvä fiilis koko hallissa ja tuntui tosi hyvältä. Joo. No, fiilikset oli tietenkin ihan mahtavat. Peli kulki läpi kisan tosi hyvin. No, finaali oli erityisesti hyvä, niin kuin Tilta sanoi, niin toisen erän jälkeen varsinkin, niin finaalissa alkoi peli kulkea. Ja sitten kun se vikapallo jäi kenttään, niin kyllä se oli aika helpottunut tunne. No, venäläisellä oli muutama ottelupallo, niin mitä silloin päässä pyöri, kun matsi oli vähän niin kuin karkaamassa? Vai oliko se karkaamassa? Ei se tuntunut siltä. Se tuntui siltä, että kyllä se oli hallinnassa, vaikka ne johti. Et mä vaan kannustin Iikkaa kovaa ja jatkettiin samaa mallia. Joo, peli oli tiukka ja kun ne johti siinä toisessa erässä, niin sit piti vaan yrittää kasaa itse siihen vikoihin palloihin. Piti yrittää kääntää se peli, niin kuin siltä sanoin, että me kannustettiin toisiamme ja valmentajat kannusti hyvin ja koko yleisö, niin siitä sai niin kuin, että ei siinä ollut mitään hävitty vielä. Pitää antaa iso kiitos kaikille Suomen kannustajille ja muillekin. Ne auttoi tosi paljon ainakin niissä viikoissa pallossa, se nosti fiilistä vielä enemmän. Mitä terveisiä lähdette viimeiselle suomalaiselle EM-kultamitalistille Pontus Jäntille? Tämä fiilis oli ihan mahtava, kun se pallo, vikapallo meni lattialle. Mä voin uskoa, että sillä on ollut ihan samanlainen fiilis. Ja niin. No, mä voin kuvitella sen, mikä fiilis se oli, kun se sai sen vikapallon kanssa jäämään sinne lattiaan. Se oli ihan mahtava fiilis. Ei sitä voi kuvailla, sen pitää itse kokea.